Heipä hei. Mä huomasin nyt näin kesällä, että iho tarvitseekin vähän kevyempää voidetta. Joten mä mietin, että mikä olisi sellainen tuote. Sitten mä muistin, että mulla on tuolla myyntikasseissa ollut myyjäisissä mukana tämä Flow Cosmeticsin 3-in-1-tuote. Eli tässä on 3 yhteen tuotetta. Se tarkoittaa sitä, että tässä samassa pullossa on kasvovoide, kasvoöljy ja seerumi. Eli sä et tarvitse mitään muuta. Tätä voi käyttää aamuun illoin. Ja tää on semmoinen ohuehko ja syväkosteuttava voide. Eli mun pintakuivalle iholle älyttömän hyvä, mutta silti olematta semmoinen raskas ja rasvasen tuntunen. Eli ihan erinomainen nyt näille kesälämpöisille kelille. Niin jos sulla on sama ongelma, että nyt on liian paksut voiteet itsellä, niin tässä on se ratkaisu. Ja erittäin helppo ottaa myös mukaan matkoille, et tarvitse kuin tämän yhden pullon. Ja se mikä tässä on myös huippua, niin tässä on Novoretin semmoista kasviyhdistettä. Eli se ei ole retinoli, vaan se on semmoinen yhdiste, luonnollinen yhdiste, mikä toimii sen retinolin tavoin. Eli on tämmöinen kiinteyttävä, mutta hyvin kosteuttava myöskin anti-age-voide, eli ikääntyvälle iholle, ei niinkään nuorelle iholle. Joten jos tarvitset kevyttä, erittäin ravitsevaa, syväkosteuttavaa, luonnollista, monitehoista voidetta, mikä on vain tässä yhdessä pullossa kaikki nämä, niin tämä on sun tuote. Ja tämä on siellä mun verkkokaupassa nyt tarjouksessa, niin rajoitetun ajan niin käy ihmeessä shoppailemaan. Moikka moi!